Maaleja Inter! Mika Ojala, 2,5 vuotta seuraava sopimuksen kesto Interin kanssa. Onnittelut siitä. Kiitos. Nyt on itse asiassa menossa se tilanne, että sulla on ikää 29 vuotta, mutta jo 12 kausi Interi-sopimus pelaajana. Oliko sulle muut suomalaisenkin edes vaihtoehto? Ei ollut. Jos ollaan rehellisiä, niin ei ollut missään vaiheessa. Et Inter oli koko ajan ykkösvaihtoehto, jos Suomeen tullaan. Huhtikuusta saakka olet oikeastaan ollut siinä tilanteessa, että on ollut vapaa etsimään uutta seuraa. Ja siinä sitten on varmasti käyty paljon neuvotteluja. Miten nämä sopimusneuvottelut loppujen lopuksi päätyi siihen, että sä valitsit Interin ja Turun? No joo, siis pitkä ollut tilanne auki ja varsinkin Saksan suuntaan, niin on pitänyt se itse niin, että ajatellut asian, että jos ei niin kuin heinäkuun puoleen väliin asti alla tulee jotain järkevää sieltä, niin sit mä haluan päästä pelaamaan. Ja paljon sieltä oli kiinnostusta, mutta et sit se kiinnostus ei kuitenkaan sit päätynyt mitään sen pidemmälle. Et Saksassa alkaa kausi viikon päästä, niin sit mä tein päätöksen, että hei, et mä alan treenaa täällä ja asiat on edennyt siitä lähtien hyvin ja nyt oli oikeastaan aika helppo päätös tulla takaisin. Se oli itse asiassa, Inter järjesti pienen teaserinkin kaikille valveutuneille ISTVn katselijoille, eli ne, jotka katsoo VPS Inter-matsi, niin pystyi bongaamaan sut vaihtopenkillä. Tuliko paljon sen jälkeen kommenttia sulle, että hei, mitä sä teit Interin penkillä? No kyllä vähän tuli itse asiassa joo, että lähdin ihan tarkoituksella vaan saa mukaan, että saatiin asiat perjantai-päivällä hoidettua ja sitten oli enää peliluvasta kiinni, niin mut viikonloppuna niin saksalaiset ilmeisesti on jossain muualla kuin toimistolla, niin ei saatu pelilupaa vielä, mutta nyt pitäisi olla kaikki kunnossa. Sä oot ollut ulkomailla muutaman pienemmän stintin tässä Inter-ajan ulkopuolella. Minkälaista siellä on ollut seurata Interin edesottamuksia? No, vaihtelevaa tietysti. Et varsinkin viime kausi, niin eihän se nyt kiva ollut tsiikata siellä. Totta kai tosi tarkasti koko ajan seurannut, miten Interillä menee ja näin. Ja toivonut, että menestystä tulisi, mutta ei ole tullut. Ja nyt katsonut, ketä tänä vuonna tullut takas seuraa ja sit tietänyt, että itsellä okei, tilanne on auki, että mitä tahansa voi tapahtua. Niin jotenkin tosi hyvä fiilis siitä, että nyt mä pääsin itse jeesaamaan. Ja toivottavasti saadaan lopetettu kausi niin, että Inter on mahdollisimman korkealla. Mitä sä uskot itse tuovas mukana, kumminkin kolminkertainen Veikkausliigan paras keskikenttä pelaaja tulee nyt tähän näin joukkueeseen kesken kauden? No mä toivon, että mä pystyn tuomaan sitä peliä siihen. Että jos varmaan todennäköisesti oikealla tuun pelaa suurimman osan matseista, niin totta kai pallollisen peliin paljon ja sitten tietysti maaleja ja syöttäjä. Se, että mä pystyn tekemään muista pelaajista parempia. Että mä uskon, että se on mun yksi vahvuus. Pystyn tuomaan semmoista kokemusta siihen ja tiettyä erilaisuutta, mitä Interiltä ehkä puuttuu tällä hetkellä. Täällä on semmosia miehiä kuin Niskala, Bowman, Manström, Nebi, pelannut numerolla 8, nyt pelaa Ojala, niin meinaatko vakinut tätä kasin sulle vai ootko sä jo soitellut Kekelle, että hei olisi pikku juttu? No ei olla vielä Keke kanssa sen enempää juteltu, että pitää keskustella, että mun pitää varmaan maksaa sillä vähän, että mä saan se 17 tai 8. Mutta mennään kasilla nyt varmaan tää loppukausi ja katsotaan ensi kaudella sitten, että mikä tilanne on, mutta kasi sopii nyt hyvin. Kaikki tärkeä tietysti nyt, kun tulet takaisin seuraan, mikä on ollut Paimion Hakan ohella sulle ehkä se niin kaikkein rakkain, tai ei se ehkä, vaan on kaikkein rakkain seura tietystikin. Niin mitkä on ne parhaat muistot, jos et saa valita yhtäkään mestaruusjuhlaa tai mitalijuhlaa, niin mitkä on ne parhaat muistot tästä seurasta? No varmaan tietysti joku oma debyytti ja totta kai se ehkä semmoinen, että kenen ihmisten ja pelaajien kanssa on saanut kasvaa tässä seurassa. Et sen mä tuun aina muistaa ja miten niin kuin mun ehkä oma tarina on kehittynyt täällä. Et se kulkee syvällä tuolla sydämessä, että kuka musta on tullut ihmisenä ja kuka musta on tullut pelaajana. Ja senkin takia niin mä uskon, että mä oon nyt tällä hetkellä parhaassa peli-iässä, niin mä haluan ne antaa Interille ja toivottavasti me pystytään käyttämään
käyttäjä saavuttaa menestystä sen avulla. Kiitoksia Mika oikein paljon ja tsemppiä kauteen. Kiitos. Mamma, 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 maaleja intoa!